Mulle on lasilla sinä tuntuu. Miten tää tuntuu olkapäin? Ja vielä muutama. Sumo deflit. Vittu mä oon ihan mahapoilla. Sä mietit mihin mut ollaan tulossa teurastaa. Hei, tervetuloa. Moro. Miten menee? Kaikki hyvin. Kiva nähdä. Kato, mulla on kuomat. Siis mä just mietin eilen, että mä haluaisin ostaa kuomat. Tää on priva. Tää on priva, melkein. Mä näen nyt pätkiä täältä. Mä jotenkin ajattelen, että tää on niinku jossain tietsä kauppake. Tai siis jossain tietsä niinku... Siis hienossa paikassa, kun tää on ulkoa tällainen niinku... Tää on meidän tavoite. Jep, se on joku tänään päivä. Yhden treenin jälkeen me näytetään tolta. Kyllä. Mun kävi klassikko, että mulla jäi juompullo himaa. Mun pitää tota... Energiajuomaa mä en voi juua. Joo, ei. Vedätkö kofeiini ennen reeni? Vedä joo. Niin tota. Sikaa. Ei mitään. Tää näyttäytyy siltä maisikalehdissä. Ja tää on hauskaa, että mulle päivän aika tulee 3 puhelua. Siis tää näyttää ihan siltä, että mä alkamassa vetää sulle treeniä. Tää on niinhän mä vedänkin. Mä vedän siis Jaakolle jalkapäivän tänään. No on loistavaa, mä oon innoissani. Hyvä. Koska mä tiedän, että sähän oot jalkafani. Joo, tai no en tiedä onko kukaan oikeesti. Treenaan kovaa jalkaa. Aidosti ihailet sitä. Et on isot jalat. Kyllä, se siis on niin kuin, siitä mä tykkään ja se on mun tavoite, mutta mä en silti syö tarpeeksi proteiiniä, että mun jalat kasvaa. Siihen kameran. Tähän on vaan vähän niinku nipuset ja... Joo, kaikki liikkeesi tarvii jotenkin niin paljon liikkuniukkuvuutta. Mulla on hiki jo nyt, koska mä otin pre-workoutin jonkun tunti sitten. Mut onks tossa kofeiini? On joo, niin sit siinä sydän alkaa hakkaa. Mulla on niinku syke korkealla jo. Joo. Mä haluaisin kokeilla tänään sun kanssa sumo deadlift. Sumo deflit. Tiedätkö mikä se on? En, tietysti, mä en oo ikin vetänyt maasta. Se on varmaan ainut saliliike, mitä mä oon tehnyt. Okei, no sit sä voit kokeilla ihan normimalleekin. Sä menet niinku... Me periaatteessa kyykkyyn. Tää on ihan niinku... Anteeksi, mutta... Päästäks mä? Vittu sen arvo, ei! Mietin minkälainen valmentaja mä oon. Mähän oon koittanut luoda itsestäni sellaisen, että joo, mä käyn salilla jo. Mä pelaan jääkiekkoa, mä kannan kiviä, syön raakaa jauhelihaa ja siipiikku päivinen. Niin ei, mähän oon ihan pelle. Minä oikeesti kun peetä. Yks mikä on siisti siitä, niin siis toi... Mikä? Varmaan meinaat sä lantionosto. Lantionosto? No joo. Tää on mun lantionosto. Mä tietysti tiedät, että se on rapujuoksu tolleen. Mitä? Me tultiin vähän reenaan. Pini opettaa mun vetää tota mavea. Mä oon ikin vetänyt mavea, vaikka mä käyn viikoittain koko ajan salilla. Seksikäs suklaa farmilla. Niin joo. Mä olin tälleen, mä nyt vaihoin näin housuun, sit mun persä näkyy. Sit se huusi. Chicken perse! Ja mä olin se koko loppu farmilla, vaikka mä menin ihan finaaliin asti. Mä olin näin. Ja sit sä nostat. Ja sit kun sä tulet alas, niin sit sä niinku korjaat sun liikkeen uudestaan. Ja sit sä voit kyllä tehdä niinku näin. Niin kuin, että sä et korjaa sitä liikettä. Ja sun ei tarvitse tolleen lyödä sitä tonne maahan. Mut monelle käy se, että niinku... Meneekö se? Tuntuuko se selässä? Tuntuu. Niinku, ei tunnu alaselässä. Vähän tuntuu. Sä et niinku mitään sellaista, tiedätkö tällaista liikettä tee. Joo, koska nyt mä teen näin. Jotenkin... Juri teikki vähän silleen, joo. Mavehan on aika niinku... Se on aika uljas liike. Nyt näyttää jo hyvältä. Puha ei tunnu alaselässä. Ei tunnu. Ruoski. Tää on niin outo. Ja sit ne ottaa niinku tästä kiinni. Ja sitten ne nostaa. Ne, tiedätään siis ne. Mavettaja. Miten nyt tää on muka kevyempi? Hyi. Tää on vaarallinen liike, koska kaikilla on jotain sanottavaa tässä aina. Onko? On siis. Tää herättää. Joo, tää herättää niinku laivua ja mielipiteitä. Ja he kommentoikaa, voitte laittaa kommenttia, voi laittaa mulle yksityisviestiä. Mä tarvin apua tässä mavessa. Ei, mulla siis ei ole PT-koulutusta, että siis älä niinku ota näitä henkeä veren näitä vinkkejä, että niinku... Mut mä opin nyt maven suun. Kyllä, niin se näyttää tosi hyvältä. Hyvin tulee. On vaan. Ja vielä muutama. Loistavaa! Ja sieltä karjuminen. Oli Pirja! Mä en osaa. Come on Pirja! Hyvin tulee. Tällä sä teet itestäs Terminaattori. Tiedätkö, kun se on pikku pohjoistuva koko kroppa. Mä en oo big fish, mä oon big chicken. Selkä suora. Kaikki kohdat on lukittuja.
Just noin. Saat V-kirjain aluksi ja sit susta tulee I. Hyvä. Hyvä, pikku maave. Sä meet kyykkyyn. Silleen, poltet pysyy koko ajan jalkojen linjassa. Ne ei saa lähteä ulospäin. Okei, okay. Joo. Noin. Mä tiedän, kun mä menin kans tän. Tehdään vaikka 10. 10. Sitten lähdetään tästä suoraan eteenpäin. Tehdään askelkykkyi. Ja kapealla askeleella. Noin. Ja tää oli vielä kivaa. Välillä jalkapäivän jälkeen, niin ei, siis mä yleensäkään illalla treenaa sen takia, että mä en pysty tehdä mitään treenin jälkeen. Töiden tekeminen treenin jälkeen, niin se ei vaan niinku... Mä oon ihan samalla, joo, mä joo, hippaan, ei, joo. Koska mä en siis ymmärrä ihmisiä, jotka käy niinku aamulla treenaa. Ja mulla se treeni on semmonen, se on just se niinku nautinto. Jep, semmonen... treeni on finisheri. Kyllä, kyllä. Seuraavaksi meillä olisi mun lempiliike. Romanialainen maastaveto. Fitness IG-tyyppiä lempiliike. Onko? Se on kuvauksellinen. Se on kuvauksellinen. Huhku, mut joo, siis tässä nyt pitää selventää ehkä katsojille, että mullahan on se, mulla on tulos flunssa. Niin, mä tunnen sen. Joo, mä tunnen sen. Kauhean isä nauraa, mut siis silleen kiva, että sun tulee joku sydämi vajaa toimita. Joku on silleen, miksi sitä voinut 3 vuoteen tehdä mitään? Ei, mä oon kerran käynyt Pinjan kanssa reenaa. Tässä on siis ongelma se, että tää ottaa alaselkä tosi helposti. Mulla ei ole alaselkä, se nää tuntuu. Me tultiin jo treenaan jalkoon, mutta tästä tulikin alaselkä treeni. Kyllä. Vastaveto tulee täältä. Just näin. Niin RDL on näin. Tässä voi helposti käydä se, että sit sä lähdet niin menee näin. Joo. Mut ei sit kun sun pylly ei mennä taakse tai sit sä nousit ylös. Niin kokeile. Mut se, mä voin luvata, ettei mene ekalla. Hei, mitä? Aika pohje, ottaa pohkeja sinne. Mitä? Mä annan näin, kun tuon kuntosalille tehdään hauiksi. Miten tää tuntuu olkapäin? Aika vaikee. Tän niinku... Mut, tässä on mun paikka. Nyt sä jäät siihen. Me vielä vähän eteen. Mä vedän sua niinku tällä. Joo. Tiedätkö, että mä näin. PT ei sit oikeesti tee. Ja niin siitä tulee oikea liike. Ah, okei, okay. Eli tavallaan niinku, okei, okay. Tee vielä te jo. Joo. No ja sit mennään niinku eteenpäin. Okei. Ei vittu. Ei saatana. Ota nyt kun meni ihan polo. Noin. Ei vittu, mennään. Mulla on semmonen olo, että sit omaan paketin. Tunnet sä sen? No. Missä sä tunnet sen, se on ehkä kysymys. Nyt tuntuu taas alaselässä. Ei saatana. Mulla ei ikin opettaa ketään. En oo ikin tehnyt elämässäni mavea, miettikää. Se on varmaan ainut kuntosaliliike, mitä mä oon tehnyt. Ja Pinja on mua tänään siihen opettanut. Hello! Nyt on, roomalainen mave. Vittu mä oon ihan vaan hapoilla. Anteeksi kielekään. Täällä saa kirjoilla. Saako? Mun kanavalla saa kirjoilla. Okei. No sit mä lahuun taas saatanaa ja... Vedit ihan sika hyvin. 2 uutta liikettä. Tää on mun vuoden paras salitreeni yli. Siis kiitos, koska tää oli tämmönen niinkun... Tähän oli niinkun... Sopitti jo tauotta. Nyt on ammattilainen duunissa. Oikeesti kaikki nuoret, niin ottakaa, tai miksei vanhemmatkin ihan sama, mutta ottakaa kaikki malli oikeesti Pinjasta. Tässä te näette niinku urheilullisuuden perikuva. Nuoruus meni jalkapallossa, aikuisuus menee salilla. Mäkin tulin tänne vähän väsyneenä, vähän semmonen olo, että onko tulos kipeäksi. Niin mitä nyt? Hyvää seuraa, reeni, mulla on hyvä fiilis. Kaikilla mulla on hyvä fiilis, paitsi mun alaselällä. Siis kato mitä mulle kävi. Sulla on mulle kunnon salikynnet. Eikö? Tosta. Joo. Oho, se on tommonen niinku... Olen ikin käynyt noin. Tää nyt on tuttua. Niin mulle ei kyllä, eikö no itse on ihan pientä. Forkothan on semmonen, niin teet seikin forkkoja. Ne tulee mun mielestä samalla. No ne voi tulla jo. Niin sä oot minun. Tää on yksi forkkuliike myös. Sä laitat niinku noin. Sitten. Päästä tonne alas. Ylös. Eikö sä laita ranteisiin toi? Ottaa ranteisiin. Se vahvistaa.
Vahvistaa ranteita aika. Okei. Tää putoako tase käsi maahan, tiedätkö, katkee toi kämmy. Ja sitten näin. Tommonen pose. Joo, näin. Mä näytin, että teen näin. Teetkö sä näytä tuota porkkulihasta? Niin tälleen. Näin. Teen näin, joo tää. Mä otin tän torkan varpaan tää. Näin. Näin. Mulla on aina pussi mukana. Onko sulla aina niinku juomapulla? Mulla on vaan juomapulla ja kuulokkeet. Mä en ikinä. Mulla mä ajatan niinku kaappaa. Koska siis salaisuushan on se, että tuolla ei ole mitään. Ainut mitä täällä on polvituet. Se on niinku ainut. Y, K, P, N, V, Q, C, 8. Olin kuulis, nyt on täällä. Tää on ihan peruskamaa. Pam, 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 pam. Tiedätkö, kun yks persi kestää sen niin joo. Mähän on musiikkitu. Mitäs sä nyt niitä videoita teet? Kyllä. Nyt me tehdään loppuun vatsat. Tiedätkö, miltä tää näyttää? Siltä, että meillä on semmonen, että meillä on toi valmennuspaketti. Tiedätkö, tää on semmonen huone, tiedätkö. Ja nyt kun te ootte siellä kaikki siellä kotona, niin esimerkiksi silloin kun te ootte vienyt teidän vauvan hoitoon, niin te näette teidät tämän vaikka olohuoneessa. Kyllä. Ja ensimmäinen liike. Näin, jos te lähdet tekemään näin. Ihan raakkuin. Ihan paskaa. Ylös näin. Otat kädellä. Musta tuntuu, että mulla ei niinku oo mitään, mikä nostaa mut. Sä niinku lykäset itse ylös näin. Mitä? Näin. No ei, mä pääsen edes noin. Tuo on niinku siitä. Siis kokeilkaa himassa nyt, kun te katsotte tätä videoa. Kokeilkaa tehdä näin. Sitten... Just noin. Nostat. Nyt mä tajun. Nostat. Mulla meni niskapumppia tosta. Eli siitä yleensä näytetään aina kaikki putkee. Maksille terveisiä, tää ei oo mun keksimys, siis tää sarja. Niin sitten tästä, me täällä sen on. Oh, mä tiedän mitä sä ja tää ei kamppailurheilijoitten liike. Sieltä pum. Joo. Käytä. Kun kaikki luulee aina sitä, että kun sä treenaat vatsaa, niin ne tulee näkyviin. Mutta oikeestihan vatsat tulee keittiössä. Tulee, kun ne vatsalihakset on lailla. Kun jengi on silleen, miten sä saat sun kropan näyttää tuolta, sit sä näytät niinku vatsalihastreeni, kun se treeni on liikin 10%. Kyllä. Se on just näin, ei se tulee sieltä niin. Mä haluut sä siitä. Kannattaa ottaa Jaakon kanavan tilaukseen, koska me joku päivä treenataan myös siellä. Joo, tehdään sinne. Me voitais tehdä vaikka joku, tehdään sit joku yläkroppa. Voi niin tulla näyttää muu haupisliikkeet sitten.